Miten näet tämän sisäisen turvallisuuden näkökulmasta? No, tällä hetkellä ei ole ollut mitään suurempaa ongelmaa, mutta juuri tästä syystä meillä Helsingin poliisi kyllä seuraa tätä erittäin tiiviisti ja varmasti käydään myös joka päivä keskustelemassakin. No, millainen viesti sisäministeriltä nyt sitten olisi näille leireilijöille? No, ainakin omalta osaltani haluan sen sanoa, että minä olen kyllä molempien viestit kuullut, koska molemmissa kävin ja sain evästykset. Hyvä.